partaojennukseen, paras viikikivipäärä päähän ja Wii U:n Gamepad käteen. Animo Games. Kyllä, se Awesomenautsin takana oleva hollantilainen indie-pelifirma tuo jatkoa vuonna 2009 julkaistulle WiiWare-pelille, ja tämän jatko-osan kehitys alkoi jo vuoden 2012 loppupuolella. 2 vuotta voi kuulostaa pitkältä ajalta, no noin 3, mutta täytyy ottaa huomioon, että kyseessä on kuitenkin pieni indie-pelifirma, jolla on ollut myös tämän Awesomenautsin jatkuva ylläpito. Oliko odotus sen arvoista? Siihen mä vastaan sen jälkeen, kun mä oon teille tätä peliä avannut, ja kun kyseessä on kuitenkin ratkaiseva hetki, niin kaikki perustuu ensivaikutelmiin muutaman tunnin perusteella, joten tää ei oo ihan semmonen edelleenkään semmonen hyper-arvostelu juttu, you know. Joten aloitetaan sitten jo vissiin, onko tää nyt sitten tuttu tapa, mutta tarinasta. Elikkä homma saa alkunsa, kun demonilordi Sirloin hyökkää joukkoineen persialaisen hallitsijan Albierdin aarekammion ryöstäkseen sieltä taikalampun. Taikalampu viedään kuitenkin turvaa, mutta muutaman sattuman kautta se päätyy viikikki Mustaparralle, joka edellisen pelin tapahtumien jäljiltä taitaisi olla nimenvaihdon tarpeessa. Ja tämä lähtee palauttamaan sitä Albierdille. Persialainen kebabkojun pitäjä Al-Yukeni tietää, että Albierd väärinkäyttäisi lampun voimia ja pyytääkin lihaa rakastavaa viikinkipäällikkö Punapartaa auttamaan lampun ryöstöoperaatiossa. Tarina siis jotenkin rakentuu tämän taikalampun ympärille, mutta kun mä en oo tosiaan tarinamoodia itse täysin vielä pelannut, niin on vaikea sanoa, että mitä se lamppu loppujen lopuksi tekee. Todennäköisesti jotenkin liittyy johonkin lampun henkiin. Hahmo- ja luokkakaarti on kuitenkin pelissä aika laaja, vaikka puhutaan vain 3 erilaisen ryhmittymän eli viikinkien, persialaisten ja demonien joukoista. Hullun naurua räkättäviä, räjähdetynnyreillä juoksevia pikkupiruja, salaperäisesti katoavia aavikon vaanioita, humalaisia kirveenheittejä ja kertoja Broken Beard ovat vain muutamia niistä persoonallisuuksista, joita pelailuaikana tulet kohtaamaan ryhmittymien johtajien lisäksi. Ehkä pikkasen odotsuttavaa on, että vaikka itse pelissä hahmot puhuu selvää englantia, tietenkin erinäisiin stereotypian sortuvin aksentein, dialogikohtauksissa hahmot örisevät ja mölisevät jotain omaa kieltä. Vähän kun pelaisit StarCraftia ja yhtäkkiä dialogi muuttuu Banjo-Kazooiksi. Tää on varmaan tietenkin tietoinen ratkaisu Ronimolta, ehkä pikkasen kieliposkessa tehtynä. Ronimolle on kyllä pakko nostaa hattua pelin visuaalisesta ilmeestä. Käsin piirretyt grafiikat tuovat paitsi hahmojen persoonallisuutta, myös ympäristön vivahteita hienosti esiin. Mukavia pikku yksityiskohtia löytyy sieltä täältä. Mielellään hän hahmojakin tutkisi enemmän, ellei joutuisi koko ajan huolehtimaan heidän hyvinvoinnistaan taistelukentällä. Sarjakuvamaisuutta peliin tuovat erinäiset äänitehosteet tekstienkin muodossa, ja osittain tuntui siltä, kun olisi katsonut vaikka Asterix-sarjakuvista temmattuja kuvia. Vaikka peli tukee myös Wii U:n Gamepadin käyttämistä näyttönä, ei graafinen ilme juurikaan huonone, kun katselee sitä pienemmältä ruudulta. Vähän täytyy kyllä nipottaa siitä, että peliä olisi ehkä liiankin kanssa tehty Gamepad mielessä, sillä TV-ruudulla olevat käyttöliittymäkuvakkeet sekä eri maksuyksiköistä kertovat numerot ovat pelikuvassa hiukkasen liian pienellä verrattuna kaikkeen muuhun, mutta Gamepadilla tämä ongelma ei ollut sitten niin valtava. Ja vaikka kuinka mä etiskelin pelaamisen lomassa, niin zoomausta mä en onnistunut löytämään. Taas toisaalta zoomaus saattaisi haitata TV-ruudulla vaan pelattavuutta. Kuten Awesomnautsissa, niin myös Swords and Soldiers 2. musiikista vastaa Sonic Picnic, ja soundtrack vaihtelee hyvin eri alueiden mukaan ja yllätyksiäkin on luvassa. Aavikkokenttien geneeriseltä tuntuvien kappaleiden sekaan saattaa tulla elokuvamaisia vivahteita ja sähkökitaraakin kuullaan. Tähän mennessä kyllä suosikkikappaleeni on Barbierdos-saaren taustalla soiva kipale, joka on kuin Disgaea 2. repäisty. Diskovivahteita ja viulua. What's not to love? Mitäs on sitten tämän pelin pelattavuudesta sanottavana? Kyseessähän on siis 2-ulotteinen sivuttain rullaava strategiapeli, jossa tavoitteena on peruspelissä päästä etenemään joukkojen kanssa vihollisen tukikohtaan ja tuhota sen. Tietenkin tarinamoodia pelatessa tulee joitakin erityiskriteerejä tasojen läpäisyille ja minipeleillekin kyllä löytyy tilaa. Kaikki erinäiset hahmoluokat, loitsut ja rakennukset voidaan jakaa 3 eri tasoon, mikä itsessään asettaa jo rajoituksia niiden käytettävyyteen. Et voi ostaa käyttöösi toisen tason loitsua, ellet ole ostanut yhtä siihen vaadittavaa ensimmäisen tason hahmoluokkaa tai rakennusta tai loitsua. 3. tason saatavuus noudattaa samaa periaatetta.
Jokaisella hahmoluokalla, loitsulla ja rakennuksella on oma käyttötarkoituksessa, on vaan osattava luoda oikea synergia niiden välille. Esimerkiksi itseään taistelun ulkopuolella hoitavat miekkamiehet voivat vähentää hoitoloitsun merkittävyyttä, jolloin tärkeämpää voisi olla raivata mahdollisimman paljon tietä näille arabeille. Tällöin kavereiksi voisivat kelvata vaikka ukkosloitsu, lahjonta, räjähdetynnyreillä rullaavat pikkupirut sekä iso örkki, joka voi heivata muita hahmoja pitkiä matkoja silmänräpäyksessä. Ja lyödä lujaa. Rakennuksiksi sopisivat vaikka pikkuhenkiä laakavat tykit ja manalähteet, jotta salaman iskut ja lahjonta olisivat käytössä mahdollisimman usein, eli kun eivät ole jäähtymässä edellisen käytön jäljiltä. Silloin tällöin liikuskellessa tarinamodin kartalla pääset kokeilemaan strategiointikykyäsi Open Battle eli avoimessa sodassa, jossa voit avaamistasi joukoista koota mieleisen poppoon 4 per taso ja yrittää voittaa vastapuoli. Mikäli strategia ei toimi, voi taistelun keskeyttää ja kokeilla toisenlaisella kokoonpanolla. Tämäkin valmentaa hyvin pelin toista puolta monin peliä varten. Valitettavasti peli ei sisällä online-pelattavuutta ainakaan tähän hätään, todennäköisesti ei koskaan. Mutta samalla konsolilla voi 2 pelaajaa pelata toisiaan vastaan, toisen vahdatessa TV-ruutua tavallinen peliohjain kädessä, toisen näppätessä Wii U gamepadilla. Tähän en itse vielä päässyt tutustumaan ennen tätä ratkaisevaa hetkeä, mutta tulevaisuudessa olisi tarkoitus tätä ominaisuutta kokeilla esimerkiksi striimissä. Tää peli on haastava. Voit joutua kokeilemaan samaa taistelua useaan kertaan, eikä tarinamodin tasoissa olevat erilaiset haasteet helpota ollenkaan. Nämä haasteet tosin toimii hyvin uudelleen pelattavuuden kannalta, sillä osa näistä todellakin testaa sitä, miten hyvin sä pystyt strategisoimaan sen perusteella, mitä sulla on käytössä. Itse yritin useasti tämmöistä tasoa, jossa oli bonushaasteena olla rikkomatta erästä porttia. Tällöin mä tarvittiin pikkuhenkiä ampuvat tykit sekä muita hahmoja viskelevän örkin tosi nopeasti käyttöön. Ja tää örkki pitäisi vielä pystyä pitämään pystyssä vihollisen portin lisäksi. Mutta tappioon ruutua tai restart-komentoa kannattaa tottua katsomaan, varsinkin jos onni ei ole aina omalla puolella. Vaikka pelissä ei ole paljon tuurille sijaa, niin joskus sattuu semmosia vahinkoja, joita ei vaan voi nähdä ennakkoon. Mutta mikäli vaikeusaste on sitten ongelma, tarinamodissa voi pelata tasot läpi easy-modilla. Mutta etkä sä nyt mikään vitun nösse oo. Ratkaisevalla hetkellä Swords and Soldiers 2 ylittää edellisen osansa lähes kaikessa. Nettipelimahdollisuudella taas ollut About Tirallaa täydellinen parannus ykköseen verraten. Kuitenkin on Ronimo puhunut, että mahdollisesti olisi tulossa lisää sisältöä, kuten lisää tarinamodin tasoja, ryhmittymiä ja pelimuotoja. Eihän sitä tiedä, jos nettipelikin yhtäkkiä keksis päästä tähän peliin sen kautta. Tosin siinä jouduttaisiin kirjoittaa kaikki netkoodit ja vastaavat, joten se veisi vähintään vuoden, ellei enemmänkin. Jos pelikonsolia valikoimaan siis kuuluu Wii U ja tililtä löytyy semmoset 19 € ylimääräistä, niin kyllä tällaiseen Wii U-eksklusiiviseen sen rahan voi hyvillä mielin laittaa. Eikä ainoastaan Ronimon kaltaisen indie-firman tukemisen vuoksi. Itselle käsin piirretyt grafiikat, sarjakuvamainen tarina ja sen huumori, pintaa oikeasti syvempi strategiointi sekä paikallinen monin peli ovat tällä hetkellä ne, jotka tuovat minut tämän pelin pariin vielä useamman kerran. Jos vaikka kokeilisit itekin. Mutta minä olen Seija ja me näemme taas seuraavassa videossa. Se on heippa!